Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Me pelaillaan tosiaan vähän Skywarsia ja pelaillaan yksin väkillä Tubmets Pack 400 tilaajas Spessu Packi The Tubmets. Ja joo. Oh god. Lagaa. No niin, nyt on hyvä. Onneksi tää FPS droppi ei tullut silloin kun mä fightasin. Crashasi. Tehdään semmonen pieni blokkiresetti. En ota ottoa. Laittaa kakkoselle. Mä en tiedä miksi, mut mulla rupes droppailee FPS. Ja freezeskin. Muutaman kerran. No nyt ei enää näytä. Laitetaan vaikka kolmoselle ihan varmuuden vuoksi. Joo, GF. Se kyllä on vain jäätön hyvä fight kyllä. Joo. Joo, se oli ihan GF myös. Joo, ei tälleen. Päkki on hyvä. Joo. Ei ollut muuta. Joku mun takaa. Joku jossain täällä. Jonkun on pakko olla jossain tää. Noin. Swiftnessin vois laittaa näin. XD Megalol. Se oli ihan hyvä paikka kun. STR. Strena for the win. Brutto 3, even nice. Good fight. GL. Okei, eli missäs tää viimeinen on? Voitais ottaa selvä. Onneksi mulla on PR lady. Pystyy jopa fightaa. Tälle ettei tarvi pudota. Mulla on Rodi. Nice. Minne se meni? Bear Clutch! Oh my god! Kunnon Bear Clutchi. Nice. Sit alas. Pärli. GG! Kunnon PR klutsi. Mut joo. Ciao ja totta tosiaan tervetuloa uuden videon pariin. Oikeesti me pelaillaan toista matsia tälle videolle. Eli tervetuloa. Mä voisin tehdä tämmösen kivan default edit packin ittekin. Jos sä semmoset kivat infinite swordit. Ja kaikki, en tiiä. Tällaiset pitkät miekat, mut vähän erilaiset. Niinku sideways. He. Sideways. Joo. Se olisi tosi paljon default editti sitten. En tiiä. Mulla on place ja mä hoidan sen työn näköjään. Teen aina joutuu kaiken tähän itse. Oh, onneksi tossa oli tollanen kiva väli. XD. Voisi ottaa tän kaplen tästä, jonka mä sain ton taposta. No hyvä. Olin vikassa. Slotissa tolleen. Tyhmästä. Mennään tän. Mulla on viidennes slotis. Järjestä muut. Halleluja! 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 Hallelulululululul! Wrecked. Pineapple ass bitch. I ain't fucking with you.
Toi menee oikeastaan toki. I ain't fucking with you. Täällä oli 5 pelaajaa elossa, mä oon tappanut vasta 3. Tuntuu siltä, että täällä olisi ihan pirusti vielä elossa ihmisiä. Ehkä täällä onkin. Mä en vaan nähnyt niitä. Kiitos. I really appreciate that. Thanks. I... What? Nice. Nice. Oliks se kypärä vielä? Tässä. Mä oon ensi viikosta menos leirille. Että silloin saattaa tulla ihan vaan niinku pikaskaivarsseja tälle. En tiiä. Katsotaan. Nää ei oo kovin pika tehty. Mä oikeesti panostan näihin videoihin, mitä mä tällä hetkellä teen. Aika paljonkin. Joo. Mä yritin saada mun ääniä toimii tois jotain puoli tuntia, ettei ei tarvitsisi kuunnella niinku mineä mykkänä. Mua ei haittaisi, jos niinku mun ääni olisi, mä laittaisin siihen vaan musiikkia päälle. Mut jos mine on mykkänä, niin hyy, ei sitä oo kiva kattoo. Miksei tää creeperi mene? Siitä minäkin. You bad. You bad. Very, very, very bad. You really do suck, to be honest. Tää on oikeastaan aika jaska pelaava. Menee tunteen sitä. Mut joo, siellä on muutama viimeinen tyyppi. Good fight. Entäs se viimeinen? Näytä tuo. Onks se midis? Ottaa selvä. Oo, musta tuntuu, että meni vähän pitkäksi. Ei edes. Ruttu IV-tä. Over V-tä. Mieluummin toi unbreaking. En kyllä valita. Koska oli semmonenkin. Joo, no mutta. Mä otan ton ja... Sit mä heitän tän tonne ja menen etsimään. Se on tuolla se viimeinen. GL. I record. This is... Mä menen tonne ja annetaan sille S. Mä haluan ottaa S sen kyllä. Tää mennä historiallista. Ja mä haluan ottaa S. Noni, screen save. Go. I suck! I suck more! Onneksi mulla on paremmat arvoit. Se ei ois kyllä voittanut mun. GG. Kiitos kun katsoit tänne matsiin. Mä en tiedä, vois vetää vielä kolmannen, mutta mä vetän sitä normal moden tai insane. Mutta anyway, nähdään kolmannen matsin parissa. Menee moti tähän peliin! Eli tervetuloa kolmannen matsin pariin. Me pelaillaan Grenade Kitillä. Koittaa ottaa rauhallisesti tää matsi. Mä oon nyt niinku ihan pirun monta vaan niinku huutanut koko ajan läpi. Mutta katsotaan miten tää menee, jos mä pysyn ihan rauhallisena. Ainakin joku tulee. Joo. No okei, se ei tullut. Okei, tuleepas. No. That's what you get when you go not hang yourself. You cannot go hang yourself. Even though you really, really should. Joo. No mut anyway. Totta tosiaan. Katsotaan. Katsotaan miten tää menee. Rip. Joku lens. Alakerras. Älä räjähdä. Tai mä lyön sua. Koska jos sä räjähdät, niin mä kuolen. Tyyli, mut... Joo. Anyway. Kaikki tuli kotiin. Mä voisin lähteä kohta. Täällä on tylsää, jos kaikki tulee kotiin. Mä haluan kuvata yksin rauhassa.
Joo, no mut anyway, mennään tota tänne. 5 henkilöä vielä tossa. Farm out to kill. Hyvä creeperi. Miksi teki oikein? Koska se yritti just jumpata mun päällä. Onneksi se oli chargannut vähän. Ei pysty räjähtämään. Ei, jokaisen creeperi on noin hyvä. No ei vaan. Mutta missä on yksi vielä? Kuuluuko Minecraftin tehdä noin? En usko. GG. Joo, no mutta kiitos kun katsoit tätä videon. Jos tykkäsitte, jättäkää peukku. Mulla ei ollut muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Ciao.